Mustaa leipää Ahvenan maalta, marinoitua ahventa löytyy. Okay.
on iso muikku puulla. On muikku puulla. On, joo. Tuli tänä aamuna kello 8. Viimeinen paikka on kalastettu. Vakastimessa ei ole tiennytkään koskaan. Ja ajankohta on mikä parasta. Jos mä otan tästä, mies ottaa ton keiton tuota. Juhti, joo. Pitkä mies. Joo, kiitos.
Laita joo siihen, niin pakataan. Ja sitten se leipä laitetaan siihen päälle. Okei. Pakataan. Kortti vai käteeni? Kumpikin, no kortti. Täällä on 14-13-vuotias. Aika paljon ajaa sinne tai heitä bussille tai... Joo, noin paljon meilläkin oli tilaa. Voitte jakaa. Voitte jakaa.